challenge is to keep the love, make it last forever, maybe. Should have known right from the start. I keep chasing you until you melt my heart, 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 until you melt my heart. I like you like my favorite ice cream, favorite ice cream, favorite ice cream. Such a shame that you're playing just a game, playing just a game, playing just a game. I keep chasing you, chasing you. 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 I keep you. We have traveled the same path, next to each other, baby. Oh, but we never really did travel together. No, no. Should have known right from the start. I keep chasing you until you melt my heart, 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 until you melt my heart. I like you like my favorite ice cream, favorite ice cream, favorite ice cream. Such a shame that you're playing just a game, playing just a game, playing just a game. Chasing you, chasing you. I keep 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 chasing you, chasing you. Yleisötilaisuuteen tänne Keskustakirjasto Oodiin ja myös sinne striimin päähän. Ja meillähän on tänään aiheena kyberturvallisuus. Ja tässä olisi seuraavana päivän ohjelmaa, eli tullaan keskustelemaan kyberturvallisuudesta kirjallisuudessa, erilaisista huijauksista, mitä tänä päivänä verkossa on, ja kuullaan myös asiantuntijoiden vinkkejä siihen, miten ihan jokainen voi siellä verkossa paremmin suojautua. Eli saadaan vinkkejä turvalliseen arkeen ja juhlaan, nyt kun tässä tämä joulukausi on aivan kynnyksellä. Ja tämän tilaisuuden järjestävät Aalto-yliopisto, Digi- ja väestötietovirasto DVV, poliisi ja Traficomin kyberturvallisuuskeskus. Oikein paljon tervetuloa vielä kaikille, ja tuossa tosiaan nyt näkyy toi päivän ohjelma, eli aloitetaan kirjailijapaneelilla Helena Immosen ja Christian Röhnbakan kanssa. Ja haastattelijana toimin sitten minä. Niin toivottaisin tässä vaiheessa Helena ja Christian teidät tervetulleeksi tänne lavalle. Joo, saatte ihan valita vapaasti paikkanne, ja siinä on vettäkin, jos maistuu. Tämä oli hankalin rasti tämä jo paikkojen valinta. Se on, yes. Joo, meillä oli tosiaan idea, että halutaan kuulla kirjailijoilta siitä, että mitä he ajattelee kyberturvallisuudesta ja miksi he on näitä teemoja kirjallisuudessaan nostaneet esille. Ja kuten äsken mainitsin, meillä on täällä Helena Immonen ja Christian Röhnbacka. Ja heistä tässä alkuun ajattelin tehdä tämmöiset lyhyet esittelyt, jos ei ihan kaikille ole tuttuja, vaikkakin paljon on kirjoja kummaltakin julkaistu. Eli Helena Immonen on suomalainen turvallisuus- ja sotilasaiheisiin erikoistunut jännityskirjailija, jonka Operaatio Kettu-sarja käsittelee valtiollista vaikuttamista, hybridiuhkia ja yhteiskunnan haavoittuvuutta. Ja aiemmin Immonen työskenteli puolustusvoimissa viestinnän ja strategisen turvallisuuden parissa, mikä näkyy hänen teoksissaan vahvana realismina ja tarkkana taustatyönä.
Ja sarjan romaaneissa tämän operaatioketun siis kyberuhat, informaatiosota ja kriittisen infrastruktuurin turvaaminen kietoutuvat sitten fiktion kautta ymmärrettäviksi ja jännittäviksi kokonaisuuksiksi. Ja sitten meillä on täällä tosiaan myös Christian, ja hän on tunnettu dekkarikirjailija, entinen poliisi, jonka tuotantoon kuuluvat sekä pitkään jatkunut Antti Hautalehto-sarja että uudempi Henna Björk-sarja. Ja niissä rikollisuus näyttäytyy yhä useammin semmoisena digitaalisena, monimuotoisena ja nykypäivän huijaus- ja kyberrikollisuuden ilmiöihin sidoksissa olevana. Ja Röhnbacka hyödyntää kirjoissaan käytännön kokemustaan rikostutkinnasta ja rikollisten toimintatavoista ja tuo niiden avulla esiin, miten teknologia, psykologia ja rikollinen innovaatio kulkevat käsi kädessä. Eli oikein ajankohtaisia teoksia kummaltakin tullut. Mulla on täällä ensimmäinen kysymys, joka koskee kirjallisuutta keinona ymmärtää kyberturvallisuutta. Eli aloitetaan nyt vaikka Christianista ensin, eli kun te molemmat käsittelette teoksissanne turvallisuutta ja rikollisuutta eri näkökulmista, niin miten näet fiktion roolin kyber- ja turvallisuusteemojen avaajana tavallisille lukijoille? No sehän on haastavaa, koska ei voi tehdä oppikirjaa näistä aiheista, mutta oikeastaan lähestyn sitä kautta, että kaikki ATK-tekniikka on niin kuin läsnä aika paljon rikollisuudessa ja etenkin oikeastaan tiedon hankinnassa, että vakuutusetsivänä käytin aika paljon eri lähteitä ja niin kuin yhdistelemällä eri lähteitä saat henkilöstä jonkinlaisen kuvan. Puhutaan henkilöstä, jonka sä ehkä valitset kohteeksi tai sitten jätät valitsematta, jos kohde muuttuu liian hankalaksi. Että se on semmoinen kompromissi, mutta ainakin pelaan niin kuin jollain todennäköisyydellä, että näin tämä voisi mennä. Ja totta kai joskus on tieto myöskin siitä, että näin tämä menee, että sieltä väliltä, mutta fiktio on aika haastava niin kuin lähteä opettamaan, mutta aina tietenkin joskus on semmoinen mieli, että toivottavasti lukija ottaa nyt tästä pätkästä vaarin. Mites Helena, miten sinä näet fiktion roolin kyber- ja turvallisuusteemojen avaajana? Joo, no tietysti on sillä lailla samaa mieltä, että oppikirjaa ei voi eikä ole tarkoituskaan niin kuin fiktion keinoin tehdä, mutta kyllähän tarinat, tämmöinen fiktiivinen tarinallisuus mahdollistaa kuitenkin sitten havainnollistamaan sen, että mitä tällaiset kyberrikokset tai hyökkäykset voi vaikuttaa yhteiskunnassa tai yksilöiden elämässä, minkälaisia erilaisia tavallaan keissejä voi olla ja tosiaan niitä vaikutuksia sitten myös yksilön elämään. Ja toisaalta mä ajattelen, että kyllähän niin kuin tarinat myös on helpompi vastaanottaa siellä lukijapäässä kuin pelkät kylmät faktat. Eli sitten se jää myös ehkä helpommin mieleen ja oma mielikuvitus alkaa myös miettimään niitä asioita ja asettamaan niitä vaikka oman elämän kontekstiin vähän helpommin kuin semmoinen niin kuin aivan faktasivu vaan, jota lukisi. Kyllä, mä oon kyllä ihan samaa mieltä ja itse ainakin koen paljon oppineeni erilaisia asioita lukemalla ihan niin fiktiivistä kirjallisuutta. Ja se on hyvä, että on just taustat tarkastettu ja katsottu, että ne asiat voisi ihan oikeassakin elämässä sitten tapahtua. Puhutaan seuraavaksi sitten suhteesta teknologian ja kyberuhkiin. Eli Helenan teoksissa näkyy valtiollinen hybridivaikuttaminen ja kriittisiin järjestelmiin kohdistuvat kyberuhat, kun taas esimerkiksi Christian, sinun Hydrassa rikollisuus on vahvasti digitaalista ja monipäistä. Miten te olette perehtynyt näihin teemoihin ja mikä on ollut yllättävintä kyberuhkia tai digirikollisuutta tutkiessanne? Ja aloitetaan tällä kertaa Helenasta. Joo, mä en itse ole missään nimessä mikään kyberasioiden asiantuntija, mutta olen päässyt keskustelemaan useiden asiantuntijoiden kanssa, jotka on sitten hyvin valaissut näitä asioita mulle. Ja sitten siinä on ehkä se hyvä puoli niin kun myös lukijoiden kannalta, että koska mä en itsekään lähtökohtaisesti ymmärrä niitä, niin mä jo pyydän asiantuntijaa selittämään mulle hyvin yksinkertaisesti auki, jotta mä myös sitten itse osaan kirjoittaa ne auki sinne tarinaan. Ja
Anteeksi, mikä se oli se kysymyksen loppuosa? Mun ajatukset lähti jo juokseen. Mikä on ollut yllättävintä kyberuhkia tai digirikollisuudessa tutkiessa? No joo, no siis mä en tiedä edes pitäisikö mun olla tästä yllättynyt, mutta jostain syystä mä kuitenkin olen yllättynyt siitä, että vaikka tietoturvasta ja kyberuhista on puhuttu kuitenkin mun mielestä Suomessakin jo tosi pitkään, niin yllättävän monella organisaatiolla tai vaikka yrityksellä on silti tietoturva aika retuperällä, että se on niin kuin jotenkin järkyttänyt itseäni ehkä sitten, kun tulen tietysti semmoisesta organisaatiosta kuin Puolustusvoimat, jossa näihinkin asioihin suhtaudutaan niin kuin maanpuolustuksellisella vakavuudella, niin sitten sillain se ero on niin suuri siihen, että kun mennään vaikka yksityiselle puolelle tai julkisiin organisaatioihin, niin siellä ei välttämättä sitten ole ehkä osaamista tai kun tämäkin tietoturvahan on semmoinen asia, mitä pitää ylläpitää tai niin kuin päivittää ihan jatkuvasti, koska rikollisuuskin kehittyy niin huimaa vauhtia, kaikki ne keinot ja tavat hyödyntää kyberrikollisuutta ja kyberkeinoja, niin jotenkin ehkä se, että miten paljon kuitenkin meiltä löytyy vielä niitä haavoittuvuuksia. Jes, ole hyvä, Joo, Kristian. mulla matka maailmassa on aina semmoinen, että altistun asioille ja kävi semmoinen tilanne, että meillä Mäntsälässä Tislaamolla kävi vieraita Vitsekuresta ja he otti asian puheeksi ja niin mä tartuin kiinni siihen niin kuin vähän eri kulmalta ja lopputulos oli, että Hydra jaettiin Vitsekuren niin eri asiakkaille niin Englannissa, Saksassa, Ranskassa ja sen syntyyn niin kuin auttoi se, että niin mä olin jo tietysti vähän kiinnostunut aiheesta, en missään nimessä ole mikään IT-guru, että aina kysytään kirjailijalta, että onko sulla Windows vai Mac. Mulla on Mac, vihaan sitä hieman vähemmän kuin Windows-konetta. Mutta siellä heiltä sain valkohattu-hakkerin Nielsi, joka on Pohjoismaiden ehkä Euroopan parhaimpia ja yksi yllättävä lähde oli TikTok. Sieltä löytyi yksi jenkkikundi, joka oli tämmöinen tohtori Gadget. Hänellä oli laitteita, millä pystyi 200 euron vehkeitä niin murtamaan ihan perussuojauksia. Mutta sen mä opin niin kuin sieltä, että jos halutaan päästä ihmisen niin kuin tietoihin käsiksi, niin joka paikkaan saadaan. Ja toi Nielsin tehtävä oli, hän johti tämmöistä Red Teamia, eli yritykset haluaa testata heidän turvallisuutta sekä fyysistä että IT-infraa, niin he palkkaa Nielsin tekemään tietomurron. Ja sieltä niin kuin ihan selkeä, sieltä löytyi tämä psykologinen faktori, että vaikka sulla on minkälaiset vieterit ja systeemit, niin se ihminen siellä, se loppukäyttäjä, se on se, joka avaa sen oven, kun kaveri tuo aatikkaat keltaisissa liivissä, niin se sanoo, että ole hyvä, niin pääset tästä sisälle ja kohta se on serverihuoneessa. Ja nämä taas, niin kuin, nämä opit oli hyvin pitkälle niin kuin ihan perusvakoilua vuodesta 1 ja 2. Vakoilijahan on toisiksi vanhin ammatti maailmassa. Samat opit ja siihen, että ihminen on kohtelias, avulias, niin sitä käytetään ihan häikäilemättä hyväkseen. Mä keskustelen paljon näiden Facebook-huijareiden kanssa, ja kun niille sanoo, että syö parsaa, niin he loukkaantuu. Voi hyvänen aika, miten sä voit sanoa noin, että mä en ymmärrä, että mä oon täällä niin rikas perjätär ja kuolemassa syöpään, miten sä voit käyttää tuommoista kieltä helposti. Mutta se lyhyt oppimäärä, että me ollaan niin kuin siellä loppupäässä, ollaan se heikoin lenkki, vaikka mitä viritetään meille niin kuin työkaluiksi. Ja mua ainakin Nielsin keskustelujen jälkeen, niin mä nyt suurin piirtein samalta istumalta menin verkkokauppaan ja hankin jonkinlaisen suojamekanismin omiin laitteisiin, mutta en mä luota niihinkään, koska kaikki laitteet voidaan murtaa. Kiitoksia. Siellä tuli hyviä ajatuksia, vinkkejä myös sinne ihan tosielämän puolelle.
Christianin kirjoissa näkyy arjen huijausten logiikka ja rikosten psykologia, ja Helena, sinun teoksissa taas suurvaltapolitiikka ja yhteiskunnan haavoittuvuus. Mitä yhteistä näillä kahdella tasolla, eli pienillä huijauksilla ja näillä laajoilla vaikuttamisoperaatioilla teidän mielestä on? Aloita vaan Christian. Tämä on hankala kysymys. Monestihan me mietitään, että no ei kukaan minusta ole kiinnostunut, mutta sitten kun niin pannaan 100 000 ihmistä jonoon, niin saadaan dataa ja sieltä voidaan löytää. Mutta monestihan niin kuin rikollisuudessa on kyse rahasta, mutta jos on ymmärtänyt oikein, niin Pohjois-Korea on rahoittanut aika paljon digihuijauksilla, että siellä ei välttämättä olekaan se tyyppi siellä Nigeriassa koneen takana, vaan siellä voi olla kisahallinen porukkaa hakkaamassa ja niin kuin sitä yksittäistä ihmistä lähestymässä ympäri vuorokauden. Joku viestittelee sulle, jos sulla muuttuu vaikka mesessä niin täppä vihreäksi, niin että se rajanveto niin sanotusti yksityishenkilön tai siviilin ja sitten ison niin kuvan välillä, niin se voi olla ehkä hankala piirtää. Joo, ja kyllähän nämä niin kuin tosi vahvasti nykyyhteiskunnassa limittyy toisiinsa, eli valtiolliset tahot käyttää rikostahoja omiin tarkoitusperinsä, ja esimerkiksi Napaketussa olen itse kuvannut tällaista pimeätä kauppapaikkaa netissä, jossa niin kuin kuka tahansa voi ostaa minkä tahansa kyberrikoksen, ja valtiolliset tahot ostaa sitten aika kovan tason hyökkäyksiä ja erilaisia sabotaaseja. Ja tuo niin kuin Pohjois-Korea, mikä tässä mainittiin, niin Pohjois-Koreahan on tosiaan rahoittaa siis omaa toimintaansa tällä kyberrikollisuudella, koska niin kuin pakotteiden ja muiden myötä niin oma talous ei niin kuin pyöri niin sanotusti normaalisti, niin sitten valtio on nähnyt tämän tehokkaana tapana sitten saada rahaa valtion kassaan, ja mä itse en epäile ollenkaan, etteikö Venäjä käyttäisi nykyään jo enemmissä määrin ihan samaa, koska myös Venäjä on pakotteiden kohteena ja se on aiheuttanut tiettyjä haasteita heidän taloudelle, ja siellä on myös osaavaa kyberrikollisuutta. Samoin Kiinalla on totta kai näillä niin kuin kaikilla mailla on paitsi niin kuin omia valtiollisia kyberkykyjä, mutta sitten käytetään myös niin kuin valtion ulkopuolisia tahoja, niin kuin nimenomaan rikollisia ja proxy niin kuin välikäsiä, jotka sitten tekee. Ja se tekee tietysti hankalan siitä, että attribuutiota on vaikea osoittaa ja vaikea niin kuin löytää aina sitä, että kuka sitten lopulta on minkäkin takana, koska sitten sieltä osataan myös häivyttää niitä. Ja välttämättä tämmöinen rikollisryhmäkään ei edes tiedä, kuka se alkuperäinen tilaaja on, koska sieltä häivytetään välistä se niin kuin tavallaan todellinen taho. Niin sen takia varsinkin kyberpuolella niin rikollisuus ja valtiollinen vaikuttaminen, valtiolliset tavoitteet menee, niin kuin, niitä on vaikea aina erottaa toisistaan, ja siksi tavallaan tietysti on tosi tärkeää niin kuin olla tietoinen ja ymmärtää myös näitä lainalaisuuksia, miten tämä järjestelmä toimii, vähän niin kuin hämähäkin-verkko. Joo, ja triggeröidyn tuosta niin sehän ei aina, mä en lähtisi rajaamaan sitä kyberia, koska se on niin kuin sanoit monimuotoista, niin Ruotsissa nunnat on kerännyt rahaa, myyneet käsitöitä ja ne rahat menee Valko-Venäjälle. Ruotsin ortodoksinen kirkko, siis venäläiset nunnat, ei ruotsalaiset nunnat. Ja siinä se tulee niin kuin sun kotiovelle suurvalta mutkan kautta, mikä kuulostaa aika köyhältä, mutta ilmeisesti joka ropoa tarvitaan. Ruotsin ortodoksinen kirkko on ollut pannassa jo vuosia, niin heille ei valtio enää ole antanut rahaa. Siellä yksi isoimpia paikallisia kirkkojehuja on GRU:n upseeri, niin mä en oikein usko, että hän on nähnyt valon ja vastannut kutsumukseen, vaan kyllä äiti Venäjä on lähettänyt hänet missiolle. Se rajanveto näissä on aina vähän häilyvää, että kuka operoi kenenkin taskuun, mutta yleensä joku operoi, ja samaten kun Ruotsissa meni telemastoja ja kaikkia pieniä juttuja, niin nehän on alihankintuna. Jotkut pienet rikollisryhmät tekevät korvausta vastaan keikan, sun ei tarvitse enää lähettää omia tyyppejä
tyypit ei kysele. He saa rahaa, he rikkoo, räjäyttää, upottaa. Joo, ja se tekee tämmöinen käytäntö, loistava esimerkki muuten, niin tekee ehkä varsinkin tällaisessa pohjoismaisessa oikeusvaltiossa, demokratiassa hankalaksi siihen vastaamisen, koska siis meidän oikeusjärjestelmän mukaan sehän on rikosasia, mutta jos siellä lopulta taustalla on kuitenkin valtiollinen taho, niin siihen pitäisi pystyä myös valtiollisesti vastaamaan, mutta se on todella vaikeaa, kun tällä tavalla toimitaan. Näinpä, ja hyvin toitte tässä esille sitä, että tämä kybermaailma myös tuo tämän suurvaltapolitiikan ihan jokaisen arkeen, koska se voi näkyä erilaisina huijauksina, kyberrikollisuutena, joka voi kohdistua myös yksilöihin, kun pyritään keräämään rahaa esimerkiksi sinne rikollisille toimijoille tai valtiollisille toimijoille. Miten te varmistatte sen, kun te käsittelette kyberrikollisuutta, informaatiovaikuttamista, tämän tyyppisiä asioita, että se tuntuu lukijalle uskottavalta, mutta samalla viihdyttävältä? Eli miten paljon te esimerkiksi väritätte näitä tarinoita, että se ei ehkä ihan voisi tosimaailmassa tapahtua? Fiktio aina fiktiota, ja jännityskirjoissa pitää olla draamaa ja jännittäviä käänteitä ja hurjaa ja jännittäviä ihmiskohtaloita, mutta kyllä tavallaan niin kuin Kristian tuossa aikaisemmin jo sanoikin, että kyberpuolellahan tavallaan kaikki järjestelmät on murrettavissa, niin mielikuvitus on myös niin kuin mahdollistaa, tai siis se on niin kuin rajaton, että mitä siellä periaatteessa voi tehdä kyberrikollisuuden saralla esimerkiksi tai kybermaailmassa, ja myös niin kuin ottaen huomioon tämän fyysisen maailman, niin kuin tässä on tullut esille. Mutta itse on pyrkinyt ainakin sitten sitä uskottavuutta tuomaan sillä, että nimenomaan esimerkiksi ne esimerkit tai tapaukset, mitä mä kuvaan kettukirjoissa, niin niillä on joku todellinen esikuva, mikä on oikeasti tapahtunut. Esimerkiksi aavikkoketussa tapahtuu tietomurto kanta.fi-palveluun, niin Australiassa oli samanlainen tapaus, missä Australian tällaiseen kansalliseen terveystietoverkkoon tehtiin samantyyppinen tietomurto. Tietysti mä sitten vähän väritin ja tein siitä niin kuin omaan tarinaan sopivan siitä tietomurrosta, mutta mulla se, että oikeastaan kaikki niin kuin tapaukset, joita kuvaan, niin niillä on joku esikuva, joka on oikeasti tapahtunut, ja sitten mä oon tietysti sitä vähän muokannut siihen tarinaan sopivaksi. Ja mä ajattelen, että se uskottavuus tulee tietyllä tavalla myös sitten siitä tarinan kerronnasta ja niiden niin kuin henkilöiden, tavallaan miten se nivoutuu osaksi sitä kokonaistarinaa. Ja lopultahan se uskottavuus syntyy myös lukijan päässä. Joo, tuohon ei ole paljon lisättävää. Näin se pitää tehdä, ja mulla niin kun siihen tarinan tekemiseen, niin se pitää todennäköisin syin olla tehtävissä mahdollista. Tai sitten en myöskään lähde keksimään pyörää uudestaan, jos joku on keksinyt hyvän tempun, niin mä mietin, että pystynkö mä adaptoimaan, voiko se olla osa sitä tarinan kulkua. Että se niin kuin, olen joskus sanonut, että dekkarin tekeminen on niin kuin kolariauton myyntikuntoon laittoa, että se fakta ja fiktion, niin missä hitsaussauma, missä on vaihdettu peltiä ja paklattu, niin se pitää se ylimenokohta niin hioa hyvin ja pohjamaalata ja maalata päälle, että se ei tönäse silmään. Mutta on ollut jännä myöskin, kun on heittänyt näitä, koko ajan mun kirjoittaminen on mitä jos, se on myöskin sitä niin kuin skenaarioiden valmistamista varmaan niin kuin sullakin, että jos, ja myöskin syy-yhteyksiä, että jos näin tapahtuu, mitä muut tekee, niin se mitä jos kysyminen, niin se on monesti johtanut, että se on mennyt maaliin, että sitten siitä on muodostunut myöhemmin totuutta, niin kuin sunkin kirjoissa, niin vuosia myöhemmin huomaat, että okei, että se on niin kuin rastiruutuun check, toi on tapahtunut, no toi melkein tapahtui, mutta paikkakunta oli väärä. Joo, siis komppaan ihan täysin tälleen, niin kuin kuulostaa kaikki tutulta. Ja tässä voisin ehkä vielä lisätä, että se tavallaan mä oon saanut aina välillä palautetta siitä, että olisin jotenkin, no just tuosta, että onko ennustanut tulevaa tai onko keksinyt jotain uutta, niin mä voin niin kuin paljastaa julkisesti, että mähän en siis todellakaan ole keksinyt mitään uutta, vaan yhdistellyt ainoastaan tavallaan olemassa olevia asioita, olemassa olevia uhkaskenaarioita, asiantuntijoiden arvioita ja sitten asioita, jotka on ihan oikeasti jo tapahtunut jossakin jollakin tavalla.
Kyllä, tässä olikin hyvä aasinsilta seuraavaan kysymykseeni. Eli tässä te pääsette nyt sitten ennustamaan, koska kirjailijalla on tunnetusti hyvä mielikuvitus. Eli kun teidän teokset sivuaa myös tätä niin kuin digitaalisen rikollisuuden ja teknologian kehitystä, niin mihin suuntaan te arvelisitte kyberuhkien ja tämän rikollisuuden nyt ylipäätään kehittyvän ja vaikuttaako tämä teidän uusiin tarinaideoihin? Mulla ei oikeastaan niin kuin tarinaideoihin vaikuta muuta kuin, että kustantaja haluaa puoli vuotta aikaisemmin kirjan nimen ja mä keksin siihen jonkun, sitten ne haluaa teeman, mä tein siihen, mutta toki koko ajan on tutka päällä niin itään kuin länteen ja sieltä voi saada niin kuin ärsykkeitä ja nimenomaan tämä yhdisteleminen, mutta kyllä niin kuin deepfakeit, missä niin kuin tehdään todella hyvää videomateriaalia. Sä et tiedä, onko se Trump oikeasti vaiko eikö siellä kertomassa asioitaan, mutta niin kuin toi oli hauska kun mä niin kuin ennustin tämmöisen mielessäni deepfakein, että on klassinen toimitusjohtaja huijaus. Toimitusjohtaja laittaa viestiä tai soittaa sihteerille, että nyt pitää Ugandaan panna 30 000 niin kuin ASAP-tilille. Ja koska se on toimitusjohtaja, joka soittaa, niin näin tehdään, ei lähdetä kyseenalaistamaan. Niin kun me Mikko Hyppösen kanssa julkaistiin Hydra, niin meillä oli Spere-tapahtumassa, niin jaettiin kirjaa, mä olin siellä tiskillä, niin oli erään pankkikonsernin turvakaveri siinä, niin hänen kanssa puhuttiin, niin mä sanoin, että tämmöinen on tulossa, niin se sanoi, että Uus-Seelannissa taisi olla jo, että oli johtokunnan Teams ja käskettiin siirtämään rahaa ja yksi niistä olikin AI-generoitu toimari, mikä siellä oli. Joku oli päässyt sisälle toimariin, varmaan tiennyt, että oli palaverissa, niin me ei ole nähty niin kuin perälautaa vielä, että minne me ollaan matkalla. Joo, kyllä komppaan, että toi tekoäly on nyt varmaan se, mikä kaikkein niin kuin hurjalla vauhdilla ja laajasti tulee vaikuttaa ja luomaan niin kuin mahdollisuuksia tehdä entistä niin kuin vaikuttavampia huijauksia ja nimenomaan niin kuin ihan personoida oikeita ihmisiä uskottavasti, että siinä varmaan että ehkä jossain kohtaa perinteisesti rikolliset on saattanut olla askeleen edellä ja keksinyt nopeammin näitä keinoja ja sitten viranomaiset tulee perässä kyllä siellä, mutta mä oon uusimmassa thrillerissani Horros, joka elokuussa ilmestyi, käsitellyt myös tätä tekoälyä tietystä näkökulmasta ja esimerkiksi parviälyn kehitystä, mutta tämä varmasti on se isoin juttu, joka lähivuosina vielä tullaan varmaan näkemään semmoista, mitä ei nyt osata oikein keksiäkään. Joo, ja me aina mietitään, että tekoäly on kiva ja fiksu. Saattaa olla, että on ollut julkisuudessa, saattaa olla, että keksin sen juuri, mutta niin takulla on niin kuin NS-rosvo-tekoäly, jota opetetaan kaikkiin ketkuiluihin ja ihmisen psykologiaa, mikä pyörittää, se on ainakin kauppatavara jollekin sitten, että niin nytpä saat käyttöliittymän pimeälle puolelle. Niin kyllähän se valitettavasti näin on, että kaikkea uutta teknologiaa voidaan hyödyntää sekä hyvään että pahaan. Mutta ehkä teidän tulevien vuosien teoksista voimme lukea lisää, että minkälaisia mielikuvituksen tuotteita tai tämmöisiä tulevaisuusskenaarioita keksitte. Mulla on täällä nyt viimeinen kysymys. Meillä on mennyt tosi nopeasti tämä paneeli, hyvää keskustelua. Eli minkälaista palautetta te olette saanut teidän lukijoilta nyt näistä teoksista, mitkä tämän päivän teemoja käsittelee, eli kyberuhkia, huijauksia ja hybridivaikuttamista? Onko joku palaute jäänyt erityisesti mieleen? No palautetta tulee aika valtavan paljon. Ehkä niin kuin, jos
täsmällisesti liittyen näihin kyberaiheisiin, niin ehkä sitä, että sitten lajiniilot tai asiantuntijat, ammattilaiset sitten saattaa laittaa palautetta, että ovat yhdistäneet jonkun, että mitä olen käyttänyt, niin tajunneet heti, että mikä se on se tavallaan se esikuva-tapaus, mistä se on otettu, niin sitten sellaista palautetta tulee välillä. Ja sitten oikeastaan se, en mä tiedä, onko tämä nyt niin positiivista ainakaan, mutta välillä saan palautetta myös siitä, että rupeaa ahdistamaan mun kirjojen luku ja ei pysty jatkaa, koska tulee liian iholle ja liian henkilökohtaiseksi. Ja sitten tietysti aina sanon, että sen kirjan saa myös jättää kesken ja voi lukea sitten vaikka mun lastenkirjallisuutta tai jotain muuta muumeja tai vastaavaa, joka olisi vähän kevyempää. Että niin tavallaan semmoinen pelottelu ja ahdistus ei ole se lopputulos, mihin mä pyrin, mutta siis hyvin laajasti tosiaan tulee palautetta ja nyt tietenkään just tässä tilanteessa ei tule mitään kuningaspalautetta mieleen. Dekkarikirjailijahan on yleensä luupin alla. Mä en tiedä, tutkitaanko Finlandia-ehdokkaita niin tarkasti, että nyt itse asiassa niin sukeltajat eivät käytä happipulloa, vaan heillä on joku muuseos siellä on joskus tullut. Joo, mä sain tämän onneksi jo oikolukuvaiheessa tämän palautteen, niin mä korjasin sen käsikirjoitukseen, mutta mullakin olisi mennyt sukkana läpi. No mulla meni nyt pieleen, kun mä oon sitä ikäluokkaa, että ne oli vielä sammakkumiehiä. ja sitten luotin näkyy itse asiassa valkoisena röntgenissä, mikä mun olisi pitänyt muistaa. Mä oon 3 vuotta tuijottanut turvatarkastuksessa röntgeniä, mutta pikkuvikoja. Onneksi toi niin kuin koodi, mikä tehtiin Vitsukuren kanssa, niin sen luki 3 asiantuntijaa niin kuin sieltä cyberpuolelta, niin se oli vedenpitävä kuin sorsan pylly, että siellä ei tullut sanomista, mutta palautetta tuli taas sitten sitä, että niin kuin ihmiset olivat, eihän ole kukaan turvassa, että jos niin kuin joku haluaa, niin se tulee, niin. Näin se on, mutta ei niin kuin voida mennä siihen hysteriaan, mutta voidaan niin kuin miettiä itseämme ja läheisiämme ihan noin perus Facebook-käytöksestä ja sieltä katsoa, että mitä sivuja tykätään, mitä jaetaan. Ja mulla on niin kuin paljon Facebook-ystäviä. Sitten jos joku lähtee laukalle siellä, niin mä yleensä tiputan pois, koska en nyt halua, että sitten mulle droppaa joku virus, että sä voit niin kuin, jos tulee joku juttu, niin sä kopioit sen ja laitat sinne Google-hakuun, että huijaus. Yleensä se on ollut jo 3 vuotta päällä se huijaus, johon sä reagoit siellä ja jaat, niin ehkä tämmöinen muistilappu, että kyllä sen aamulla kun pesee hampaat, niin näkee sen heikoimman lenkin näissä cyberhommissa. Joo, ja mä voisin vielä tuohon kompata, että nimenomaan olipa se sitten kyse näistä kyberrikosasioista ja huijauksista, jotka voi koskettaa ihan ketä tahansa meistä, tai sitten näistä sodan uhista, joista itse on kirjoittanut, niin tavallaan se hysteriahan ei niin kuin hyödytä yhtikäs mitään. Et mä ainakin itse ajattelen sen, että mitä tietoisempia me ollaan niistä vaaroista, sen paremmin voidaan niihin niin kuin varautua, mutta ainakin omalle kohdalle se tuo myös sit semmoista rauhaa nimenomaan, että ei tarvitse mennä siihen hysteriaan, kun on sitä tietoa ja sitten niin kuin osaa, niin kuin onpa se sitten niin kuin väistellä näitä nettihuijareita ja nigerialaisia prinssejä tai sitten niin kuin liittyen sotilaallisiin uhkiin, niin jotenkin se niin kuin ymmärrys luo myös sitä niin kuin tyyneyttä omaan elämään. Kyllä, kiitoksia. Ja meillähän tänään myöhemmin tullaan jakamaan sitten niitä vinkkejä, että miten voi suojautua. Eli sitä tietoa on tulossa ja tämä keskustelu toimi oikein hyvänä aloituksena tälle päivälle. Iso kiitos teille, Helena Immonen ja Kristian Rönnvakka, että tulitte tänne paikan päälle juttelemaan. Ja nyt olette vapautettuja tästä paneelista. Kiitos. Annetaan Kiitoksia. vielä isot aplodit. Ja seuraavaksi meillä on tänne tulossa sitten Kimmo Rousku. Nappasen tuosta meille. Noin. Hyvää iltapäivää myös omasta puolestani. Tervetuloa täällä paikan päällä. Tervetuloa siellä linjojen yli Areenan kautta livenä katselijat ja myös tallenteella tätä aikanaan seuraavat.
Iltapäivä jatkuu niin, että nyt tosiaan mennään enempi konkretiaan. Ekana hetken kuluttua haastattelen havaintoja ja kokemuksia huijareista teemalla. Osallistan myös täällä paikalla olevaa yleisöä siihen. Sen jälkeen kerron omia tarinoitani, pari esimerkkiä. Toimin siis Digi- ja väestötietovirastossa johtavana erityisasiantuntijana. Vastaan siellä tämmöisen meidän vahtiverkoston toiminnasta myös, mutta olen aktiivisesti vuodesta 2020 myös nimenomaan pyrkinyt paljastamaan, miten verkkorikolliset toimii. Ja mediasta mut on löytänyt, mulla on täällä mun paitakin päällä, jossa on nyt täällä on mun oikea Real-Kimmo, sitten mulla on IT-Kimmo ja AI-tekoäly-Kimmo, eli nämä 3 eri mun digitaalista avustajaa auttaa mua näissä eri maailman tilanteissa. Mutta hei, mennään eteenpäin, eli havaintoja ja kokemuksia huijareista, ja pyydän tänne eteen Sonja Nylanderin ja Merja Mähkän. Tervetuloa tänne eteen. Ja tosiaan keskustellaan hetken kuluttua heidän havainnoistaan ja aloitetaan sillä, että otetaan vielä lyhyt esittäytyminen, eli kerrotteko kuka, mistä tulet ja mikä teema meillä tulee olemaan sitten kanssasi. Eli aloitetaanko Sonja? Olen Sonja Nylander Tampereelta, tulin tänne ja toimin siellä yrittäjänä ja tulin nyt vähän kertomaan omista matkailukokemuksista ja tämä liittyy tekoälyn luomaan hotellihuijaukseen. No niin, odotetaan innolla ja sitten Merja. Mä oon Merja Mähkä, sijoittaja, somevaikuttaja ja mä uskoisin, katsotaan mitä Kimmo kysyy, mutta mä uskoisin, että kerron tällaisesta, no niin kuin tuolla taustalla lukee, turvatilihuijauksesta, jonka täpärästi vältin ja sitten muista mun näistä tällaisiin verkkohuijauksiin liittyvistä havainnoista. Mä oon itse, kun mä oon sijoittaja ja mä pelaan tosi paljon mun verkkopankkitunnusten kanssa, mä käytän niitä joka päivä ja koko ajan, niin mä oon tosi huolissani siitä, että joku päivä mä haksahdan. Olemme varmaan kaikki kanssasi samaa mieltä, mutta ennen kuin mennään tuohon Sonjan tarinaan, niin tehdään täällä tämmöinen kysymys paikallaolijoista. Kuinka moni teistä on menettänyt rahaa matkustamiseen liittyvään digihuijaukseen, eli johonkin petokseen, niin käsi ylös? Saa ihan vapaasti tunnustaa. Ei ole kovin monta. Hienoa. Pidetään tilanne myös tällaisena. Tosiaan meillä on nyt sitten useampi kokemusasiantuntija täällä eturivissä, mutta aloitetaan Sonjasta. No niin, mitä tapahtui? No, me varattiin kavereiden kanssa Kööpenhaminaan majoitusta about 3 viikkoa etukäteen ennen reissua. Ja Bookingista otettiin sitten semmoinen apartment-nimellä oleva paikka. Kuvat oli tosi siistit ja hinta oli edullinen. Se sijainti oli niin kuin metroreitin varrella. Kaikki meni niin kuin yksin ja rahat sitten meni tietenkin suoraan tililtä, ei ollut mitään paikan päällä maksamista. Ja ainut mikä siinä vaiheessa herätti huomiota oli, että se kohde oli uusi, arvosteluita ei ollut, mutta mäkin kun olen aikaisemmin tuommoisissa paikoissa ollut, kun olen paljon reissannut, niin ei se silleen haitannut. Tarkka osoite luvattiin 2 päivää ennen reissua, sekin aika normaalia nykypäivänä, mutta sitten kuitenkin samana päivänä, kun me oltiin se varattu ja rahat oli mennyt jo tililtä, niin mulla tuli semmoinen fiilis, että hetkonen, mä katselin niitä kuvia uudestaan, että voiko tämä niinku oikeasti pitää paikkaansa, että on näin edullinen, kun Kööpenhaminakin on niinku kallis paikka. No, siinä sitten ruvettiin tekemään lisää selvitystyötä ja katsottiin ne kuvat, niin nehän näytti sitten jälkikäteen katsottuna ihan tekoälyn luomilta. Oli pikkasen semmoista feikkiä pintaa ja tälleen. No mä sitten laitoin, Facebookissa on semmoinen ryhmä kuin Kööpenhaminan suomalaiset. Laitoin sinne sitten kyselyä asiasta, että hei tällä ja tällä metroreitin osoitteella, että onko tässä millaista asutusta, että onko niin kuin oikeeta. Niin sieltä muutama laitto, että voi olla oikeeta, että tässä on paljon uutta rakennelmaa, että sinne on tulossa asuntoja. Mutta sitten suurin osa oli silleen, että ei voi kyllä oikeastaan pitää paikkaansa. Ja katsotaas tuosta. No sitten se majoittaja ei myöskään vastannut meille sieltä, että me soitettiin siihen puhelinnumeroon ja sieltä vastasi joku
tanskalainen mies, joka ei tiennyt mistään mitään. Ja soitettiin sitten Bookingille totta kai tästä asiasta ja otettiin yhteyttä, että mikäs homma nyt on. Ne käski sieltä meitä, että menkää sinne paikan päälle. Ja me oltiin sille, mihin me mennään paikan päälle, kun meillä ei ole osoitetta. Reissu läheni siinä ja mentiin sitten Kööpenhaminaan sinne lentokentälle, soitettiin sieltä Bookingille ja Booking sanoi, että he antaa majoittajalle 3 varttia aikaa selvittää tämä asia, että tuleeko sieltä vastausta. Että me mentiin sitten sinne keskustaan oottelemaan ja no mitään vastausta ei tullut ja Bookingilta laitetaan meille sähköpostia, että majoittaja ei pysty majoittamaan teitä koska piste. Eli se jäi siihen. Loppujen lopuksi saatiin sitten kyllä majoitus, mutta jouduttiin maksamaan omasta pussista noin 1 500 3 yöstä. Oho. No tästä herää monta kysymystä. Ensimmäinen on se, että mainitsit, että maksoitte tililtä, eli siis ihan niin kuin pankkitililtä tänne Bookingiin. Ja Booking ei siis suostu maksamaan sitten rahoja takaisin. Booking kyllä maksoi, mutta sekin oli työn ja tuskan takana, että me oltiin perjantaina siellä Kööpenhaminassa ja soitettiin sieltä ne puhelut, niin ne sanoi, että ottakaa maanantaina heihin yhteyttä korvauksien puolesta. No, otettiin maanantaina yhteyttä, mitään ei tietenkään tapahtunut saman tein. Menee muutamia päiviä, puheluita soitettiin, ei tapahdu mitään. Korvaukset rupesi tulemaan sitten vasta, kun piti vähän uhkailla, että otetaan asianajajaa mukaan kuvioon. Juuri niin. Eli tässä on hyvä käytännön konkreettinen esimerkki, että mikään mikä netissä on, ei välttämättä ole loppujen lopuksi siellä paikan päällä. Näitä on ollut vuosien varrella, on Suomessa ollut samanlaisia ilmiöitä. Miten näihin voisi sitten varautua? Mitä olette oppineet tästä näin? Googlaisin osoitteen tosi tarkasti, että itsehän kysyin siis tekoälyltä sillä osoitteella ja nimellä, sen majoituksen nimellä, että löytyykö tämmöisiä mistään, niin kun tosiaan Tanskaan piti mennä, niin sillä nimellä löytyi sitten niin kuin Albaniasta joku osoite, että se ei nyt sitten hirveästi auttanut. Ja luottokortilta maksu, se me kyllä tehtiin, että siinä oltiin fiksuja. Ja sitten, että varaa aina sen majoituksen niin kuin hotellin tai majoituksen omilta sivuilta, eikä käytä näitä Trivago, Momondo tai Bookingia niin kuin välikätenä. Että vaikka mullakin ne on aikaisemmin toiminut, niin nyt oli ensimmäinen kerta ja en kyllä enää käytä. Joo, eli tästä oppii tavallaan sen, että jos aikaisemmin joku asia on ollut toimiva ja turvallista, niin sitten yksi tämmöinen ikävä kokemus pilaa hyvinkin tehokkaasti tämmöisen tunteen. Nimenomaan menettää luottamuksen. Onko meillä yleisössä tähän jotain kysymystä tai kommenttia ennen kuin mennään eteenpäin? Ei ole. Miltä tämä vaikutti? Oletko itse käyttänyt muuten miten paljon näissä hotelli- ja muissa varauksissa tämän tyyppisiä palveluita? Eli kysymys Merjalle. Olen käyttänyt, uskon, että käytän jatkossakin. Mulla on ehkä sellainen etu näissä digihuijauksissa, että mä oon tehnyt sijoittamisen kanssa töitä viimeiset vuodet, ja se on semmoinen maailma, joka on niin kuin lähtökohtaisesti, siellä on aina joku haluamassa rahaa, ja siellä täytyy osata arvioida. Yleensä se neuvo on se, että jos tämä kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta, niin tämä on sitten tämä voi olla niin kuin huijaus, ja se tuo semmoista tietynlaista aika hyvää ja tervettä skeptisyyttä niin kuin kaikenlaiseen ostamiseen. Et se, mistä mä oon itse eniten huolissani, niin se liittyy näihin pankkeihin ja niin kuin siihen, että en mä niin kuin haksahda johonkin sellaiseen huijaukseen, jossa mua niin kuin varoitetaan, että mun tilillä on jo tapahtunut jotain pahaa ja nyt mun pitää toimia. Et mä itse ajattelen näistä huijauksista, että sulla on niin kuin kahdenlaisia huijauksia, että sulla on niitä, joissa luvataan hyviä asioita, ja ne on semmoisia, mitkä mun on helpompi välttää niin kuin koulutustaustan ja harrastuneisuuden ansiosta. Ja sitten on näitä, jotka liittyy näihin negatiivisiin uutisiin, että sun tililtä on
lähtenyt 700 ja nyt sun pitää soittaa pankkiin, että se saadaan peruttua se siirto. Ja ne on ne, mitä mä pelkään kaikkein eniten, nämä tämän tyyppiset negatiiviset huijaukset. No niin, eli päästään nyt sitten seuraavana Merian tarinaan ja sama kysymys kuin äsken, että kuinka moni meistä on menettänyt rahaa sijoittamiseen tai kryptovaluuttoihin liittyviin digihuijauksiin tai petoksiin, niin käsi ylös. Mua kiinnostaisi kysyä myös se, että kuinka moni on saanut tämmöisen huijauspuhelun? Joo, nyt nousee käsiä kyllä. Joo. No tässäkin joukossa niin voi sanoa semmoinen 50% heti saman tien. Kyllä. No niin, mitä tapahtui? Haluatko, että kerron huijauspuhelusta vai? Aloitetaan huijauspuhelusta. Joo, huijauspuhelu oli tällainen, mä sain niitä niin kuin montakin kertaa. Mä itse asiassa olin niin kuin ajatellut, että mä voisin yrittää nauhoittaa tämmöisen puhelun ja katsoa, että, ja sitten pystyisikö mä niin kuin jakamaan sen mun seuraajille varoituksena. Ja sitten sopivalla hetkellä puhelu tuli. Mä pyysin mun pojan siihen, että tuun nauhoittaa tämä puhelu. Ja sitten me alettiin keskustelemaan sen huijarin kanssa. Sieltähän tuli ensin se koneääni, joka sanoi, että teidän tililtänne on hävinnyt 800 €. Jos ette ole tehnyt tätä siirtoa itse, painakaa 1. Sitten mä painoin 1 ja sitten mut ohjattiin puhumaan oikeiden ihmisten kanssa. Ja se oli kyllä todella hurja se puhelu. Me keskusteltiin semmoinen 1,5 minuuttia sen huijarin kanssa. Mä esitin sitä, että mä olin huolestunut ja niin kuin, että mennään tässä niin kuin yhdessä. Ja se, mikä mua ahisti tosi paljon siinä puhelussa, oli se, että se oli selkeästi nuori ihminen, joka oli siis suomalainen, suomea puhuva, joka oli tosi valmis petkuttaan multa rahaa. Että siellä oli niin kuin oikea ihminen takana. Ja sitten me mentiin siihen niin kuin loppuun saakka. Mä niin kuin alusta saakka siis itse tiesin, että tämä on huijaus, koska se puhutteli niin kuin OP:n asiakasta ja mä oon toisen pankin asiakas. Mutta siinäkin kohtaa se yritti, se niin kuin vähän sille hyskäsi sen OP:n sinne, että se olisi mennyt multa ohi samalla tavalla kuin se yskäsi oman nimensä. No sitten siinä lopussa, kun mä sanoin, että anteeksi, mä en ole OP:n asiakas, niin sitten se meni hiljaiseksi ja löi mulle luurin korvaan. Mutta sitten mä vaan ajattelin, että oi kamala, että miten taitavasti, inhimillisesti se oli tehty. Mua koko ajan luvattiin auttaa ja se oli niinku sympaattinen mua kohtaan ja oli niinku siinä mun kanssa siinä tilanteessa, joka on tosi ahdistava, kun sä ajattelet, että onko mun tillit nyt mennyt niinku rahaa ja mitä tässä pitää niinku tehdä ja onpa kiva, kun ne soittaa ja auttaa tälleen. Ja pankithan myös tekee näitä puheluita, että se on tosi vaikea arvioida sitä, että onko tämä oikein vai ei. No, mitkä sun opit ovat tästä tulleet? Mitä sä oot tästä itse oppinut ja mitä sä haluat nyt meidän yleisöllä joku paikan päällä tai tuolla verkon takana kertoa? No, mä ajattelisin, että sellainen aina pitäisi ottaa, varmaan tärkein oppi on se, että aina pitäisi pysähtyä. Että jos tulee joku soittopankista, niin silloin pitäisi tehdä niin, että sanoo, että ok, selvä homma, ja mä soitan tästä itse pankkiin ja selvitän tämän asian. Eli ei jatka sitä puhelua, vaan menee sitten sen niin kuin pankin turvatun yhteyden kautta edistämään sitä asiaa. Et se on varmaan näistä turvatilihuijauksissa se turvallisin tapa. Sitten mitä tulee niin kuin esimerkiksi sijoitushuijauksiin, joita on esimerkiksi mun tuttujen naamoilla on tehty, että on ollut tällaisia huijauksia, joissa heitä on esiintynyt siellä sosiaalisen median kanavissa sillä tavalla, että minä annan sinulle nyt 1 000 000 sijoitusneuvoja ja sinusta tulee rikas. Ja ihmiset ei pysty niinku sille mitään tekemään, niiden kuvia varastetaan tällaisiin huijauksiin. Niissä mä aina ajattelen sitä, että jos joku tarjoaa jotain tosi hyvää sulle, niin sit voi kysyä, että hetkinen, että miksi maailma tarjoaisi mulle just jotain tosi hyvää ja mahtavaa. Että erityisesti sijoittamisessa tuppaa olemaan niin, että parhaat diilit menee kyllä niille kaikkein varakkaimmille ihmisille, joilla on sitten niin kuin kanavat siihen, että tulee, että ei tuolta netistä tule kukaan tarjoamaan sulle helppoa, turvallista rahaa, että se ei vaan
sitä ei vaan niin kuin tapahdu. Sonja, oletko itse huomannut tällaisia kampanjoita tai somea, kun käytät, niin houkutellaan sijoittamaan tai huijauksen kohteeksi joutunut tämmöisissä tapauksissa? Mä oon tosi huono sanoa näihin, mä en itse vielä sijoita, niin tälleen, mutta näitä huijauspuheluita ja tekstiviestejä on kyllä tullut tosi paljon myös mulle. Kerran on ollut silleen, että mä oon jopa miettinyt, että voiko tämä oikeasti olla, että mä oon tosi kyllä skeptinen noiden suhteen, mutta laitoin sitten kavereille ja kaikki oli silleen, että juu, älä. Ne on tosi hyviä, mutta se oli mun mielestä tosi hyvä neuvo Sonjalta, että kokeilee vaikka niin kuin tekoälyllä, että hei, mä sain tällaisen puhelun, onko tämä totta, niin mä luulen, että tekoäly pystyy kyllä aika hyvin kertoa, että varo tai Google tietää jo näistä huijaustyypeistä, että tällaisia liikkuu, koska nämä kiertää ja nämä uusiutuu, että ne tulee aina silleen vähän niin kuin aaltoina ja sitten ne menee ohi ja sitten ne tulee takaisin. Juuri näin. No sitten hei, mennään, tässä ollaan vähän sivuttu tätä nettimaailmaa muustakin näkökulmasta, niin mulla on pari tarinaa tähän nettiostamiseen, nettikaupankäyntiin liittyen. Kuinka moni paikalla olijoista on menettänyt rahaa nettikauppaan tai nettikirpputoriin, näihin Tori- tai Huutonet tai muihin digihuijauksiin? No näitäkin löytyy jonkin verran. Nostitko säkin käden? No niin, joo, eli löytyy kyllä ja mun tarina liittyy siihen, että mä oon elässäni 3 kertaa menettänyt rahaa ja mä aina kerron, lupaan nyt ja jatkossa kertoa joka kerta kun menetän rahaa, koska nämä on opettavaisia tarinoita. Tuossa on viitattu siihen, mä vuonna 2008, siis mä oon 40 vuotta harrastanut ATK:ta aluksi harrasteena ja sitten 38 vuotta ammatillisesti. Puhun näistä asioista. Mä tietoturvaa aloin puhumaan 90-luvun alkupuolella. Mä oon siis yli 30 vuotta puhunut tietoturvasta ja siitä huolimatta mä oon menettänyt rahaa verkkorikollisille. Yksi tuttu vaan sanoi, että onko sä Kimmo vaan niin tyhmä, että sä meet niihin niin kuin huijauksiin? No en ole. Mä puhun näistä tosiaan paljon. Tänä vuonna mulla on jotakuinkin 200 luentoa, joista varmaan 150 sivua jollain lailla näitä digihuijauksia. Nämä on vaan niin hyviä. Ja ennen kaikkea se, että silloin kun se on jotain uutta, että kyllä mä tiedän nämä kaikki menneet huijaukset, mitä on, miten ne on tehty, mutta sitten kun tulee jotain uutta. No mä nostan tästä esimerkkinä sen, että toi oikeanpuolemainen 2008, niin aikana oli semmoinen kuin Mikko.fi-niminen palvelu. Se oli niin kuin Toria edeltävän valmistajan tekemä palvelu. Niin mä sieltä löysin unelmieni telkkariin ja tein kaikki toimenpiteet. Mä olin puhelimessa moneen kertaan myyjän kanssa yhteydessä. Tämä oli Tsekkoslovakiassa, tai siihen aikaan taisi olla Slovakiassa, oli päättynyt IT-messut. Sieltä myyttiin Sonin laitteita kohtuuhinnalla, ei liian halvalla. Se oli siinä juuri se oleellinen. Hänellä oli hyvä profiili siellä. Mä otin yhteyttä myös niille henkilöille, jotka oli siihen profiilin laittanut kiitoksia siitä, että kaikki oli mennyt hyvin. Siitä huolimatta menetin rahat. Mutta tämä ei ole se olennainen, vaan sen jälkeen olen oppinut kyllä olemaan varovaisempi. Viime syksynä, reilu vuosi sitten, laitoin Torin myytiin. Mä kutsun sitä hilavitkuttimena. Se oli elektroninen laite, sillä ei ole väliä. Mikä se oli? Arvo oli noin 300. Tein kaupat. Sovittiin, että henkilö tulee hakemaan kotoani. Ja sovittuun aikaan pihalle tuli auto, mä menin sitten autoa vastaan sinne ja siellä henkilö ja sitten apukuskin puolella oli nuorempi henkilö, joka sitten oli todennäköisesti kiinnostunut laitteesta ja menin sitten juttelemaan sinne, että mennäänkö tuonne vaikka terassille valoon katsomaan, että mulla on tässä se laite, niin tämä niin kuin apukuskin puolella ollut henkilö vaan totesi, että itse asiassa hänellä on kännykkä, hän tuli autosta ulos, että kännykkä, niin hän voi tällä katsoa sitä tarkemmin ja hän menee tuohon etupenkille ja sitten siellä on myös tuo valo, niin hän siellä katsoo, että se laite on ok. No mä seurasin häntä perässä siihen hänen viereen, hän kävi istumaan siihen, otti sen laitteen ja alkoi katsomaan sitä valasseen ja sitten saman tien alettiin sitä ovea vetämään kiinni. Mä niin kuin mietin, että hetkinen, mitä tässä tapahtuu. Niin ovi vedettiin kiinni ja se auto oli ajettu pihalle niin, että ei normaalisti, että joutuu peruuttamaan päästäkseen pois niin kuin 99,9% kaikista ihmisistä normaalisti tekee, vaan niin, että se auto pääsi suoraan meidän pihalta kadulle. Ja lähti sananmukaisesti renkaat kirskuen ja se mun hilavitkutin tällä henkilöllä etupenkillä käsissä. Mä silloin niin kuin mietin, että mitä ihmettä. Ja siis ihan varastettiin sananmukaisesti mun käsistä tämä laite, auto lähti pakoon, oli jo pimeä, mutta sen verran mulla niin kuin ajatukset toimi, vaikka vähän pieneen shokkiin menikin, oli se, että siellä näkyy auton rekisterikilpi.
painoin sen mieleen ja 3 minuuttia siitä eteenpäin niin olin käynnistänyt prosessin sitten 112 ja saman tien sitten rikosilmoitukseen. Tämä oli joku kansainväliseltä vaikuttava rikosfirma tai organisaatio, joka oli ilmeisesti vielä varastanut tämän auton. Eli joudun tämmöisen niin kuin digihuijauksen, jossa myös fyysisen maailman rikoskohteeksi. Mitä tästä opin? Älä ikinä luovuta tavaraa ennen kuin saat siitä rahat. Luottamukseni oli siihen saakka hyvin korkea tähän näin. Sen opin ainakin tästä näin. Kuulostaa aika hurjalta. Mitäs kommentteja tähän? Mun mielestä tämä oli hyvä kommentti, tai siis hyvä ystäväsi kommentti, että oot sä vaan niin tyhmä, että sä aina meet näihin. Mulla itselläni se herääminen näihin digihuijauksiin tuli siinä kohtaa, kun meidän perhe joutuu tietomurron uhriksi. Pari vuotta sitten Helsingin kaupungilla oli sellainen iso tietomurto, jossa vuosinettiin päiväkoti- ja koululaisten tiedot ja samalla sitten niin kuin heidän vanhempiensa tiedot. Ja mä pelästyin ihan kauheasti, mä olin tosi shokissa siinä tilanteessa, että mitä tästä nyt niin kuin tapahtuu. Ja silloin sitten kävi niin, että mä kerroin mun niin kuin somekanavassa, että näin oli tapahtunut ja sitten mä sain joltain mun seuraajalta sellaisen linkin, että hei, että tässä on semmoinen linkki, että sä voit pyytää Helsingin kaupungilta tietopyynnöllä selvitystä siitä, että onko sun tiedot oikeasti vuotanut vai ei. Sitten mä olin silleen, että no tämänhän mä tietysti niin kuin teen, että mä saan varmuuden tähän asiaan. Mä kattelin sitä sivua, että onpa kyllä niin kuin ankeen näköiset sivut, että voiko nämä olla niin kuin tällaiset. Mutta sitten mä olin vaan niin tiloista, että mä täytin sen ja sitten niin kuin heti sen jälkeen mä olin silleen, että voi kauheeta, että nyt mä oon mokannut, koska se oli siis se oli niin kuin tunnistautumisen takana ja kaikki. Mä soitin äkkiä pankkiin ja olin silleen, sanoin pankille, että nyt niin kuin on hätä päällä. No, pankki sitten selvitteli sitä ja itse asiassa se paljastui, että se ankea sivu oli oikeasti Helsingin kaupungin verkkosivu, että se oli varmaan niin kuin tehty niin kuin tarkoituksella ankeaksi, että kukaan ei tekisi niitä tietopyyntöjä, mutta että se näytti semmoiselta niin kuin vanhalta verkkosivulta, että mitään ei niin kuin käynyt, mutta mä tajusin siitä, että ihan koska tahansa voi tulla joku semmoinen tilanne, jossa mä en ole ehkä ihan oma itseni ja siinä kohtaa mä voin jäädä tai tulla huijatuksi, että joku vaan siinä tilanteessa on, en mä osaisi keneltäkään torimyyjältä varoa sitä, tai niin kuin, että jos joku tulee hakemaan multa jonkun toriostoksen, että tässä voi olla joku huijaus. Että kyllä se vaan voi tulla koska tahansa ja se ei kyllä katso sitä, että kuinka perehtynyt ihminen näihin asioihin on. Ja tässä se tärkeä oppi on se, että hän oli heti yhteydessä pankkiin. Älkää jääkö miettimään. Eräs oppi on ollut se, että henkilö mietti samalla tavalla, että olenkohan menettänyt rahaa illalla ja totesi, että nukun yön yli ja soitan vasta aamulla. Jos hän olisi illalla ollut yhteydessä pankkiin, todennäköisyys saada rahoja takaisin olisi ollut suurempi, kun hän vasta aamulla ilmoitti, ja silloin ne rahat oli jo sitten lähtenyt eteenpäin. Et jos on semmoinen intuitio, niin ehdottomasti ottakaa saman tien yhteyttä. No tuossa on sitten vielä, otetaan 5 vinkkiä. Mä oon tuohon koonnut tämmöisen tiiviin listan asioista, joita itse suosittelen muistamaan. Eli juuri se, että hakekaa nettihakukoneella, Googlella, mikä sitten onkaan, tai tekoälyllä. Mä itse käytän nykyään, kun lähden ostamaan, käytän tekoälyä, kysyn siltä, että onko tämmöinen sivusto turvallinen, tai onko tämmöinen nettikauppa turvallinen. Maksakaa luottokortilla, ei pankkikortilla, ei pankkitililtä, koska silloin todennäköisyys, että ne rahat menee sieltä pankkitililtä pysyvästi on suurempi. Luottokorttiyhtiö toimii ikään kuin tässä eräänlaisena vakuutena. Ulkomaalaiset verkkokaupat, varsinkin EU-alueen ulkopuolelta, pyrin niitä välttämään. Siellä takuehdot ei ole välttämättä samanlaiset, siellä ei ole nämä niin kuin turvallisuus sähköasioiden osalta ollenkaan samanlainen, kannattaa olla niiden suhteen todella varovainen. Ja sitten nimenomaan se, että
jos vähänkään yleensäkään epäilee, tulee just semmoinen intuitio, että tässä on jotain outoa, niin kysykää ehdottomasti. Sukulainen kaveri, kuka se sitten onkaan, niin kannattaa kysyä. Ihan niin kuin tässä on jo äskenkin esille tämä esimerkkinä noussut. Ja mä käytän kyllä tekoälyä nytten myös näiden erilaisten, kun mä tiedän, että nyt pitäisi hankkia vaikka kahvinkeitin, niin kyllä mä pyydän tekoälyä tekemään ne arvostelut. Tekoäly on siinä kätevä, että tee arvostelu tämmöisestä kahvinkeittimestä, että onko tämä hyvä, ja sitten kun mä päädyin, että okei, nyt mä ehkä haluan ton kahvinkeittimen, sitten mä voin kysyä, että mistä tämä löytyy halvimmalla, jolloin se hakee näistä hintavertailupalveluista näitä. Nämä on niitä niin kuin perusasioita nettikaupan käyntiin, mutta sitten tulee vielä nämä torit ja muut vastaavat, ja sinne on rakennettu kyllä niitä turvamekanismeja, mutta kyllä edelleen kuulen, että valitettavasti sitä kautta näitä digihuijauksia tapahtuu. No sitten tuolla oli vielä meillä otsikossa lyhyesti oli nämä romanssitarinat ja romanssihuijaukset, niin kysyn tämmöisen pitemmän kysymyksen, että kuinka moni teistä paikalla olijoista on saanut yhteydenoton esimerkiksi korkea-arvoiselta sotilaalta, kirurgilta, prinssiltä, prinsessalta, Hollywood-julkikselta tai NASA-astronautilta? Melkein, siis joo, todella kattavasti. Nyt osuu aika ytimeen. Vielä erikseen kysyä, kuinka moni miespuolinen henkilö on myös saanut näiltä? Näitäkin käsiä nousee. No niin. Tämä on täysin, tai on jo demokratisoitunut. Tämä NASA-astronautti on ehkä uskomattomin, eli tosiaan itse asiassa eräs henkilö mulle kertoi, että hän joskus 7 vuotta sitten, kun tämä alkoi tämä huijaus, niin joutui tämmöisen kohteeksi, että häneen ihastui henkilö, joka sitten alkoi pyytämään rahaa sen takia, koska hän sattui olemaan tuolla niin kuin kiertämässä maapalloa NASAn astronauttina, jotta hän pääsee sieltä maanpinnalle takaisin. Ja tämä on niin kuin mun mielestä ihan uskomattomin yliveto. Jos mä olisin joutunut, mä olisin jopa laittanut pari euroa sen takia, että se tarina on jo niin uskomaton. Mutta nimenomaan se, että IT-Kimmo, jonka tuossa mainitsin, niin on seikkailut erilaisissa asioissa ja jouduin sitten tämmöisen yhteydenoton uhriksi. Ihan vähän samalla lailla, kun sä tiesit, että tämä puhelinsoitto on huijaus, niin mä tiesin heti ensimmäisestä minuutista, että nyt tässä on huijaus, mutta tästä saa hyvän tarinan. Ja se, mistä mä tiesin, että tämä on huijaus, on se, että Jennifer, yksinhuoltaja Los Angelesista, otti yhteyttä yhden pelin tämmöisen keskusteluareenan kautta ja siirryimme käyttämään WhatsAppia. Ja annoin hänelle, mulla on käytössä aika monta numeroa, yksi rikollisia varten, sen numeron, että viestitellään siellä, ja hän lähettikin ekan viestin. Se oli muuten hyvä, mutta sen sijaan, että kun se olisi pitänyt olla +1, eli Yhdysvallat, ja sitten 213 Kalifornian suunta, tai 310, niin se ei tullutkaan sieltä se eka yhteydenottoviesti. Seuraavat tuli kyllä ihan oikeasta numerosta. Se eka tuli puhelinnumerosta, joka alkoi Nigerian suuntanumerolla. Eli se alkuperäinen verkkorikollinen mokas heti jo ottamalla yhteyttä muuhun Nigeriasta, eikä sieltä oikeasta. Mutta se, miten mua tässä yritettiin saada huijamaan, on se, että hän sanoi, että hän ei voi lähettää edes omaa valokuvansa mulle, koska hänellä on puhelimen kamera hajonnut. Et hän tarvitsee lahjakortteja. Ja nyt nimenomaan tästä oppina se, että aina kun lahjakortteja pyydetään tai joudutaan hankkimaan, niin pitää selvittää se, että mihin niitä lahjakortteja tarvitaan. On ihan oikeita käyttötarkoituksia myös, mutta nimenomaan lahjakortit on se tapa, millä nämä verkkorikolliset myös näitä sitten hyödyntää. Ja tästä löytyy sitten pari erinomaisen hyvää sivustoa. Suomessa on ollut käynnissä useampivuotinen tämmöinen nettideitti-turva-hanke. SOSPED Maria-säätiö on tätä toteuttanut. Siellä on erinomaiset sivustot ja sitten toisena nostan vielä rikosuhripäivystyksen, jolla on yleensäkin kaikkiin sekä fyysisen maailman että digimaailman tilanteisiin ohjeita, apua tuolta löytyy. Kuinka moni on käynyt nettideitti-turvan sivuilla? Muutama. Kuinka moni on hyödyntänyt rikosuhripäivystyksen ohjeita? Jonkin verran. Kannustan hyödyntämään näitä, että kun jotain tapahtuu, niin täältä saa myös sitten apua. Annetaan raikuvat aplodit meidän asiantunteville henkilöille, jotka ovat oikeasti kokemusasiantuntijoita, ja me mennään nyt sitten tästä eteenpäin. Ja meillä on nyt sitten tämän jälkeen, tässähän tuli jo vinkkejä vaikka kuinka paljon, ja tekin olette tässä kokemusasiantuntijoita niitä jakaneet, mutta mennään nyt sitten meidän viranomaisten antamiin vinkkeihin, ja aloitamme täällä ekana. Juha, tervetuloa tänne lavalle, ja
kuullaan sitten teidän vinkkejä tähän digimaailmaan. Kiitos. Mikrofoni. Toikin toimii. Otetaan se. Testataan tämä. Haloo, kuuluuko? Oikein hyvin. Hyvä. Eli olen Juha Springare, rikosylikonstaapeli. Virkapaikka on keskusrikospoliisi ja siellä verkkopetosasiantuntija, työtehtävä. Tausta tiiviisti yli 26 vuotta poliisina eri tehtävissä ja verkkopetosten ja petosten tutkinnanjohtajana ja petosyksikön johtajan työtehtävissä yli 6 vuotta. Joten rikostutkinnan kautta petosmaailma on hyvinkin tuttua ja nyt keskusrikospoliisin asiantuntijuuden kautta vielä syvempää ja laajempaa. Tässä olikohan niin, että täältä tulee oikein slaidikin? Kyllä tulee. Eli pyydettiin poliisin näkökulmaa siihen, että mitkä olisi ne kriittisimmät keskeiset ohjeet ihan meille kaikille siitä, että miten me voidaan estää petos tapahtumasta juuri meille tai meidän läheiselle. Niin useita eri keinoja, teknisiä keinoja ja vippaskonsteja varmasti pystytään luettelemaan, mutta itse näen perehtyneenä asiantuntija, että ihminen on se tietyllä tavalla se heikoin lenkki, joka tekee sen lopullisen ratkaisun siitä, että meneekö se petos läpi vai ei. Ja tänä päivänä, ehkä tämä ensimmäinen viesti on se, että mieti vielä hetki. Koska tänä päivänä se kiirepaine ja pakottamisen paine on aikamoinen, joten epäile aina sitä kiireen tunnetta. Epäile sitä paniikin tunnetta, mikä luodaan mahdollisesti jonkun muun toimesta. Lähtökohtaisesti pankki ja poliisi ei koskaan luo aidosti sitä painetta, että nyt pitäisi kiireellä tehdä jotain. Joten jos sinulle muodostuu tunne, että nyt on paniikki, niin epäile sitä omaa tunnetta. Ja tämä liittyy hyvinkin usein nyt siihen, että kun vaaditaan rahaliikenteen tekemistä, eli päätöstä siitä, toimenpidettä siitä, että nyt siirrän rahaa tai nyt kirjaudun johonkin pankkitunnuksilla tai muilla tunnuslaitteilla. Toisena ohjeena on se, että lue ja ymmärrä, mitä varmistat. On lupa olla niin sanotusti tyhmä. Ei ole pakko ymmärtää, mitä siinä viestissä lukee. Joten suuri kritiikki siihen, että jos et ymmärrä, mitä olet tekemässä, älä teeskentele, vaan ota se läheinen. Täällä mainittiin just luotettava henkilö. Niin ota se toinen ihminen katsomaan se viesti läpi ja keskustelemaan siitä, että onko tämä nyt viisasta tehdä, niin kuin tässä väitetään. Ja kolmantena sitten, että jos se vahinko tapahtuu, eli petos menee läpi, tunnukset menee, raha lähtee liikenteeseen, niin pankki on se ensimmäinen ystävä. Eli siihen omaan pankkiin, sieltä mistä pankkipalvelut on hommattu, sieltä mistä luottokortti, maksuvälineet on hommattu, niin se on se ensimmäinen ystävä, joka auttaa ja pyrkii tekemään estotoimet ja vähentämään sen vahingon määrää tai jopa perumaan sen kokonaan. Ja sen jälkeen vasta on poliisi, eli rikosilmoituksen tekeminen normaalia väyliä pitkin joko sähköisellä rikosilmoituksella tai sitten henkilökohtaisesti poliisilaitoksella käymällä. Ja enenevässä määrin se häpeän tunne, mikä vaikuttaa olevan siitä, että se nolostuminen tulee ihmisillä vastaan siinä, kun se vahinko tapahtuu, niin se tunne pitäisi myös saada voitettua ja tehdä se rikosilmoitus ja ryhtyä toimeen sen vahingon korjaamiseksi. Et poliisi ottaa hyvin mielellään sen rikosilmoituksen vastaan, vaikka sille välttämättä pystyttäisiin heti tekemään tutkinnallisia toimenpiteitä, niin se on kumminkin poliisin suuntaan ja yhteiskunnalle indikaatio siitä, että näitä tapahtuu ja minkä luonteisia petoksia tapahtuu. Ja on koko ajan mahdollista
poliisin tutkia näitä ja selvittää ja ennen kaikkea ennalta estää. Tässä tiiviisti poliisin 3 vinkkiä tähän erityisesti tietoverkkoavusteisten petosten estämiseen. Kiitos. Ja sitten jatkamme Kyberturvallisuuskeskuksen Juhalla. Minkälaisia vinkkejä on luvassa? Ole hyvä. Kiitos Kimmo ja hyvää ja kyberturvallista iltapäivää minunkin puolestani Kyberturvallisuuskeskuksesta. Nimeni on tosiaan Juha Tretjikov. Ja se mitä halusin kertoa on, että ei se ole meidän vika, ei se ole pankkien vika, ei viranomaisten, ei kenenkään teistä vika, että kaikkeen ei voi luottaa. On ihan vain ja ainoastaan luonnollista, että ihminen luottaa toiseen ihmiseen ja olettaa, että toinen ihminen on luotettava. Ja niin se pitäisikin olla täydellisessä maailmassa. Toiseen ihmiseen pitää voida saada luottaa, mutta näin se vaan ei aina ole. Ihmisillä on mahdollisuus valehdella ja tuolla suuressa maailmassa on aika paljon huijareita, jotka sitten käyttää hyväkseen toisten hyväuskoisuutta, toisten hyvätahtoisuutta ja sitä, että on mahdollista huijata toisia. Ja me ei olla siitä vastuussa, kukaan ei ole yksin siitä vastuussa, että näin voi käydä. Se ei ole pankkien eikä operaattoreiden vastuulla pelkästään, vaan se vaatii meidän kaikkien yhteistyötä siinä, että torjutaan niitä huijauksia. Pankit tekee osansa, he valvoo näitä rahansiirtoja ja tarkkailee merkkejä siitä, että kyseessä voi olla pahantahtoinen toiminta. Teleoperaattorit, internetpalveluiden tarjoajat, viranomaiset, yritykset, oppilaitokset, media, kaikki tekee oman osuutensa siitä, että estetään näitä huijauksia. Ja me voidaan myöskin omalta osaltamme tehdä se oma osuutemme, olla varovaisia, varoa asioita ja kertoa toisille näistä huijauksista. Mediassa on ollut aika paljon juttuja siitä, minkälaisia ne huijaukset voi olla. Ja sellaisia yksinkertaisia hälytysmerkkejä voi ottaa huomioon ja kiinnittää niihin huomiota, että kun saadaan viestejä, se viesti voi tulla tekstiviestillä, se voi tulla puhelimella, sähköpostilla, se voi olla verkkomainos, se voi olla verkkoselaamisen yhteydessä oleva joku pop-up-mainos, se voi olla joku somepalsta viesti tai muu viesti, mitä saadaan erilaisilla välineillä, jos siinä on mukana linkki. Se viestissä tai mainoksessa tai muulla alustalla oleva linkki jonnekin on ensimmäinen asia, mistä pitäisi hälytyskellon soida. Okei, linkkiä voi painaa. Se ei vielä itsessään ole vaarallista, että mennään siihen linkin osoittamaan osoitteeseen. Sitten jos sen linkin takana pyydetään jotain, pyydetään tietoja, pyydetään esimerkiksi luottokortin numeroita, maksukortin numeroita, pyydetään kirjautumaan johonkin järjestelmään. Se on toinen hälytysmerkki. Tuntemattoman linkin takana oleva kirjautuminen johonkin tuntemattomaan sivuun, niin siinä kohtaa saattaa jo syntyä se vahinko, että kun yritän kirjautua sinne pankkitunnuksilla, rikollista ei kiinnosta, mihin sä olet kirjautumassa, mihin yritit mennä, vaan rikollista kiinnostaa nimenomaan ne pankkitunnukset, koska niillä pääsee sitten käsiksi rahoihin. Ja näissä viesteissä, näissä huijauksissa, mitä rikolliset lähettää, niin niissä pyritään aina pelottelemaan jollakin. Nyt on kiire, nyt on tapahtumassa kauheita, nyt olet menettämässä rahaa, nyt huijari on päässyt sinun pankkitilillesi, nyt pelotellaan uhria. Ja siinä vaiheessa, kun uhri säikähtää, pelästyy jotain asiaa, niin siinä voi ehkä toimia sitten harkitsemattomasti. Siinä unohtuu, että nyt kannattaisi ehkä vielä kerran varmistaa, mihin olenkaan kirjautumassa. Onko nyt oikeasti jokin kiire? Ja kuten näissä edellisissä esimerkkeissä on kerrottu, että jos vaikka pankista soitetaan ja siellä joku väittää jotain, niin varmista asia,
mieluummin soittamalla itse pankkiin, siihen puhelinnumeroon, jossa on oikeasti pankki, eikä luoteta siihen, että se, joka soitti sulle, niin on se, mitä väittää olevansa vaikka poliisi, väittää olevansa pankin asiakaspalvelija. Valitettavasti kaikkeen ei vaan voi luottaa, että ne ovat sitä, mitä väittävät olevansa. Ja kannattaa lukea niitä ohjeita, toimintaohjeita. Meiltäkin kyberturvallisuuskeskus.fi-osoitteesta löytyy myös ohjeet ja oppaat -niminen osio, josta löytyy aika paljon oppaita, miten toimia turvallisesti verkossa. Sieltä löytyy sitten lisää yksityiskohtaisia ohjeita, miten puhelimen kanssa kannattaa toimia, miten nettiselaimen kanssa kannattaa toimia. Ja kun pankkiin asioidaan, niin kannattaa käyttää mieluummin sitä pankin omaa sovellusta, kuin seurata jotain linkkiä jonnekin tuntemattomalle sivulle. Näillä ohjeilla ehkä saadaan tehtyä verkosta turvallisempi paikka. Kiitos. Ja kertaus on monestikin opintojen äiti. Tuon nytten vähän samaa, mutta tuon vähän ehkä vielä konkreettisen esimerkin, mitenkä itse toimii. Mä käytän termiä digiheräte. Digiheräte on juuri noin, mitä Juha äsken mainitsi. Meidän huomiota haetaan kaiken näköisillä keinoilla, mitä meidän älylaitteisiin vaan ikinä tulee. Toisaalta erityistä huomiota kannattaa kiinnittää juuri niihin, jotka saa teille jotain tunteita aikaan. On ne sitten pelottelua, on ne sitten turhautumista, ärsyttävyyttä. Normaalit viranomaisten ja pankkialan, finanssialan viestit, ne on aika neutraaleja. Ne on itse asiassa sitäkin kautta helpompi tunnistaa. Eli niissä on aina jokin sävy. Tuossa on erilaisia otsikoita, joita teille tulevassa sähköpostiviestissä tai jossain pikaviestissä saattaa olla. Ne on joko vähän oikeastaan mitä tuossa Merja aikaisemmin toi esille, ne voi olla tämmöisiä myös positiivisia. Olet saanut palautusta 49 €, olet maksanut laskun 2 kertaan, palautamme rahasi. Ne voi olla tällaisia. Viranomaiset harvemmin näin sanoo. Toisaalta ne voi olla, tilisi jäädytetään pian, sinusta on kuvattu video ja voi testaa sen julkaisun, napauta tätä, tai hei isä, tarvitsen nopeasti 250 € rahaa vuokraa. Eli ne on yleensä joko tai positiivisia tai pelottavia. Ne on harvemmin neutraaleja. Ja tämä on kanssa yksi semmoinen, josta yleensä tämmöiset huolestuttavat viestit tulisi tunnistaa. Otetaan esimerkki. Mä sain eilen tuli peukutusta, kun mä laitoin parin kanavaani viestiä tämän päivän tilaisuudesta. Tämä on esimerkki digiherätteestä. Sieltä tuli vaan ilmoitus, mun ei tarvinnut tuohon sen enempää edes reagoida. Toki siinä toi Areenan linkki. Aina pitää muistaa noiden linkkien osalta olla varovainen. Mulla on tullut sähköpostiin nytten Black Friday-mainoksia. No, nämä on aika neutraaleja. Näissä pitää taas sitten ottaa huomioon siihen verkkokaupankäyntiin liittyvät uhat, mitä seuraa, kun lähtee noita viestejä seuraamaan. Mutta kolmantena suomi.fi. Sinulle on saapunut viesti Suomi.fi-palvelussa 28.11. eli kohtalaisen tuore. No puretaan auki tämä. Eli nimenomaan se, että miten itse tarkistan sähköpostiviestin turvallisuuden. Ensimmäinen asia, joka kannattaa katsoa, on se, että kuka on sen viestin oikea lähettäjä. Tuossa äsken luki, että suomi.fi. No katsotaan kohta tarkemmin, mitä tästä viestistä löytyy. Kenelle tämä viesti on lähetetty? Etenkin jos on nyt viranomainen tai pankki, finanssialan toimija, sehän pitäisi olla lähetetty vain minulle, ei kenellekään muulle. Entäs jos siellä ei ole ollenkaan omaa sähköpostiosoitetta? No se on silloin siellä, mutta se on piilotettu. Siellä voi olla 10 000 muuta vastaanottajaa, jolle tämä huijausviesti on lähetetty. Eli kannattaa katsoa myös toi. Mä näytän kohta tästä esimerkin. No sitten juuri tämä sävy, minkä tyyppinen tämä viesti on. Onko siellä kirjoitusvirheitä? Vielä on sellaisia verkkorikollisia onneksi, jotka ei ymmärrä hyödyntää tekoälyä. Ne on todella alkeellisia, ei välttämättä edes kunnon suomea, mutta kannattaa varautua siihen, että jatkossa ne ovat entistä virheettömämpiä. Ja sitten se kaikista tärkein, mihinkä se linkki johtaa, joka siinä sähköpostiviestissä, tekstiviestissä tai pikaviestissä on. Se pitää oppia ymmärtämään, mihinkä teitä ollaan siitä viemässä.
No tämä viesti, jonka mä sain. Sinulla on saapunut viesti suomi.fi-palvelussa. Kuka on lähettäjä? Suomi.fi. Toi on nimenä ihan oikein, mutta sitten toi osoite noreply@avantage-ujio.com. Kuinka moni luottaisi tähän, että tämä on nyt DVVn suomi.fi-palvelusta tuleva, niin käsi ylös? Muutama. Eli toi suomi.fi, siihen ei pidä luottaa, koska se oikea osoite on siinä perässä oleva, ja siitä pitäisi löytyä sitten tämä suomi.fi lähettäjänä. No sitten kenelle tämä viesti on lähetetty? No se on lähetetty mulle. Tässä näin ei mokannut, mutta siinä olisi voinut olla ihan hyvin joku muu vastaanottaja, josta olisin heti varmasti tietänyt, että tänne se ei ainakaan, minulle se ei ole tarkoitettu, vaan jollekin muulle. Eli tässä tapauksessa tämä oli tosiaan lähetetty vain minulle. No sitten siellä on kolmantena löytyy tämä avaa-viesti, eli linkki, mihinkä jos klikkaan minut viedään. No mä jätin hiiren ton kohdalle, en klikannut sitä. Täällä näkyy se osoite consular-news.com ja jotakin muuta. Kaikkien viranomaisten, suomalaisten viranomaisten, finanssialan toimijoiden osoitteesta pitää löytyä yksiselitteisesti .fi. Jos se loppuu, niin loppua siihen. Jos se osoite jatkuu, sen perään tulla kauttamerkki ja sitten siellä voi lukea jotain tunnistaudu tai jotain muuta. Consular-news.com ei ole millään lailla luotettava turvallinen sivusto. Ja nimenomaan se, että tämmöisiä ei kannata lähteä pitemmälle edes klikkailemaan. Ne tunnetut viranomaisten nettiosoitteet, tuossa on esimerkkejä. Verkkorikolliset tehtailee esimerkiksi, siellä voi lukea vaikkapa, että tunnistautuminen Suomi jotakin, jotakin. Eli siellä käytetään suomen kielen kirjaimia sanoja ihan oikein, mutta ne on kuitenkin edelleen näitä huijaussivustoja. Ja samalla tavalla tunnetut finanssialan toimijoiden nettiosoitteet, ne on hyvin yksiselitteisesti perusmuodossa näiden yritysten nimiä, mutta verkkorikolliset väärentää näitä niin, että niihin tulee sitten viivaa tai jotain muita erikoismerkkejä, tai se voisi olla vaikka joku Nordea-tunnistus, jotakin. Eli kun tunnistaa nämä oikeat osoitteet, tämä helpottaa jo merkittävästi sitä, että ei päädy väärälle sivustolle. No nyt sitten mulla on ympäristö, jossa mä voin kokeilla näiden rikollisten lähettämiä linkkejä. No mitä tapahtuu, jos mä olisin jatkanut eteenpäin? No ensinnäkin mun laitteen turvaohjelmisto varoitti heti jo, että vaarallinen sivusto. No tästäkin on mahdollista vielä ohittaa tämä. Jos jotenkin ajattelisin, että ei toi ole tunnistanut oikein sitä rikollisen sivustoa, niin sattui käymään vielä niin, että siellä oli toinen ohjelma ja sekin vielä varoitti, että nyt kyllä olet menossa todella vaaralliselle polulle. Eli aina jos teidän älylaite ilmoittaa, että nyt tässä on jotain outoa, ei kannata missään tapauksessa yhtään siitä eteenpäin edetä. Ja entä sitten se oikea suomi.fi-viesti? Nythän meillä DVV tulee ensi vuoden alusta yhteistyössä muiden viranomaisten kanssa entistä aktiivisemmin hyödyntämään näitä Suomi.fi-viestit-palveluita. Normaali Suomi.fi-viesti, tämä on siis oikea sivusto. Olen saanut Suomi.fi-viestin, niin kuin tuolla sanotaan, viestin lähettäjänä on Verohallinto, positiivinen luottotietorekisteri, eli joku on kysynyt ilmeisesti luottotietojani, ja huomatkaa tässä on se, että tuolla on se oikea lähettäjä, noreply@suomi.fi. Tämä on se, kuka sen on lähettänyt tai väittää lähettäneensä, koska jos tähän viestiin vastataan, se lähtee tähän osoitteeseen. Se on lähetetty vain pelkästään minulle. Ja se tärkein oppi on se, tietoturvasyistä Suomi.fi-viesteistä saamasi sähköpostit eivät koskaan sisällä linkkejä. Eli aina kun te saatte Suomi.fi-viesti, siellä ei ole linkkejä. Sen sijaan teidän pitää nyt sitten avata se appsi, Suomi.fi-viestit appsi, tai mennä sinne suomi.fi-verkkopalveluun itse syöttämällä se osoite ja sinne tunnistautua. Sieltä löytyy sitten se teille lähetetty viesti. Mutta voitte kuvitella, rikolliset tulevat tätä käyttämään todella aktiivisesti ja paljon. Älkää uskoko, jos teille mitä tahansa siellä luvataan, että nyt olet saanut todella tärkeän viestin melkein mihinkä tahansa aiheeseen liittyen Suomi.fi-palveluun, klikkaa tätä linkkiä. Älkää klikatko, nämä on näitä verkkorikollisten huijauksia. Eli ei ole mitään
klikattavaa. Sitten mä otan yhden ainoan vielä kalvon, eli mun tärkein oppini. Miettikää se, kun te olette tunnistautumassa jonnekin. Käynnistittekö te sen itse vai oliko se joku ulkopuolinen toimija? Ja aina kun se on tässä tänään moneen kertaan mainittu ulkopuolinen toimija, silloin pitää olla tuntosarvet esillä, digitaaliset tuntosarvet esillä, koska silloin se riski on suuri. Eli joku muu lähetti tekstiviestin, sähköpostiviestin, nettisivulta tuli jotakin, verrattuna siihen, että te menitte itse maksamaan pankkiin laskuja. Tai teille tuli nimenomaan Suomi-viesti, tai menette varaamaan sote-palvelun ajan, niin silloin teidän täytyykin tunnistautua sinne. Ja kaikista tärkein on tosiaan se, että toi ylempi riski on suuri, mutta silloin kun te itse aloitatte sen prosessin, teidän pitää maksaa joku nettiostos, niin riski on pienempi, mutta sekin on olemassa. Eli ei ole olemassa 100% turvallisuutta. Mutta nimenomaan pysähtymällä, kysymällä apua, luottamalla siihen omaan intuitioon, niin olemme kyllä jatkossa turvassa. Kiitos ja otetaan vielä sitten viimeinen esitys. Eli täältä taisi olla Marianne tulee kertomaan, Tuomas tulee kertomaan meille vielä Cyber Citizenistä. Tervetuloa. Kiitos. Tosiaan mun nimi on Tuomas Heikkinen. Olen kyberturva-asiantuntija Aalto-yliopistolla Cyber Citizen -nimissä hankkeessa ja meidän hankkeen tavoitteena on lisätä kansalaisten kyberturvaosaamista. Ja me ollaan kuultu tänään monia hyviä vinkkejä. Mulla on teille vielä 2 vinkkiä jäljellä. Nämä ei ole sinänsä toimintaohjeita, vaan tapoja lisätä omaa kyberturvaosaamista, koska mikä olisi sen parempi torjua ja tunnistaa niitä digihuijareita kuin oppia lisää kyberturvallisuudesta. Mun ensimmäinen vinkki on peli nimeltä Cyber City Tycoon, joka on siis ihan aito mobiilipeli, ja siinä mobiilipelissä pääsee pelaamaan kyberrikollisena. Kuulitte oikein, mä suosittelen teille nyt peliä, missä pääsee pelaamaan kyberrikollisena. Tämän pelin idea on siis se, että tämän pelin kautta oppii tunnistamaan, että minkälaisia kyberuhkia tuolla netissä on. Tuolla oikealla näkyy tuollainen kuva siitä pelistä. Siellä on tehtaita, siellä on tuommoisia saaria. Jokainen tehdas on oma semmoinen hyökkäystekniikkansa, mitä rikolliset hyödyntää meihin. Eli siellä esitellään esimerkiksi romanssihuijaus, tietojen kalastelu, trollaus ja paljon muita. Nimenomaan niitä meihin yleisimmin kohdistuvia hyökkäyskeinoja. Tämä peli tämän ikäraja on +8-vuotiaat, eli tämä sopii myös perheen nuorimmille. Kannattaa suositella myös niille. Joka tapauksessa todennäköisesti jotakin pelaa, niin tavallaan miksei sitten pelaisi ja oppisi siinä samalla jotain hyödyllistä. Tämä löytyy suomeksi, ruotsiksi, englanniksi ja kaikilla muilla EUn virallisilla kielillä. Ja tämä on täysin maksuton. Yleensä peleissä on mainoksia, josta ne tuottaa rahaa siihen pelin tekijälle, mutta meillä on mainosten alalla opetussisältöä. Eli löytyy tuommoisia infokortteja, jotka kertoo näistä aiheista, ja sitten siellä on myös pelin sisällä johtajat. Tehtaalla on johtajia, ja johtajat puhuu sille pelaajalle, eli se opetuksellisuus on tuotu silleen hyvin vahingossa siihen peliin mukaan. Mun toinen vinkki on sitten portaali nimeltä SecPort, joka on käytännössä nettisivu. Se on nettisivu, josta löytyy erilaista kyberturva-aiheista koulutussisältöä. Sieltä löytyy oppaita, videoita, infograafeja, kursseja ja paljon muuta. Eli me ollaan itse tuotettu sinne sisältöä, mutta sen lisäksi me ollaan myös kerätty sinne olemassa olevaa hyvää sisältöä. Nostoina sisällöstä on esimerkiksi meidän kyberturvallisuuden perusteet-kurssi ja informaatiovaikuttamisen kurssi, jotka todellisuudessa ja toden totta opettaa ne perusasiat näistä aiheista. Sieltä löytyy myös sanasto, jossa on esitetty yli 80 sanaa silleen kansantajuisesti, eli meille ihmisille silleen helppotajuisesti. Ja
sitten sieltä löytyy muun muassa tämä meidän Cyber City Tycoon-peli ihan selainversiona ja sitten myös tuommoinen paniikkinappula. Eli jos kohtaa jotain, vaikka jonkun ongelmatilanteen liittyen kyberturvallisuuteen, niin tuolta paniikkinapista sitten löytää ohjeita ja sieltä ohjataan myös sopivien tahojen piiriin, kuten vaikka tänne rikosuhripäivystyksen sivuille. Tämä portaali on siis paikka, jossa jokainen meistä voi oppia lisää kyberturvallisuudesta ja kehittää niitä omia kyberturvataitoja. Tämä on kaikille avoin ja se löytyy osoitteesta secport.fi. Ja meidän vinkit tiivistyy siihen, että kannattaa ottaa nämä opit talteen, testata peliä, käydä portaalissa, vinkata näistä lähipiirille ja sitä kautta oppia lisää kyberturvallisuudesta ja torjua niitä katalia digihuijareita. Kiitos. Kiitos Tuomas. Ja yksi asia, joka on ollut tänään esillä, mutta ei vielä valtavasti, on nämä erilaiset syväväärennökset. Eli meidän ääniä voidaan väärentää, meidän puheita, meidän kuvia, meidän videoita. Ja olisikohan meillä videota saatavilla nyt tässä näin, niin katsotaan. Tutun näköinen hahmo. Joo, myönnän. Mennään vielä tähän näin. Kyllä, olen tässä näin. Huomaatte, että tuolla eturivissä, tuolla pöydällä, josta käytte ottaa lähtiessä muuten näitä tarroja, siellä on muun muassa mun 40 vuotta ATK-uraa digihuijaukset kuriin, tekoäly avuksi tarroja. Siis nämä ei ole mitään älypuhelintarroja, vaan nämä on läppäritarroja, nämä on kunnon tietokonetarroja, jotka mahtuu niin kuin tietokoneeseen ja kauempaakin näkee lukea. Niin huomaatte, että siellä nämä veijarit kävelee. Mitä luulette, saako noi tuolla käveltyä millään lailla oikeasti? Ei. Mä oon tehnyt tämmöisen, otin kuvan tuosta, laitoin tekoälypalveluun sen ja 45 sekuntia niin tuli tämmöinen video. 45 sekuntia. Tämä on tietoisesti vähän tämmöinen, no en mä ihan tuolta toivottavasti näytä lähes tulkoon, mutta jos mä olisin tehnyt oikean, jos ei huomaisi mitään eroa, niin te ajattelisitte, että ei tuossa mitään outoa. Sen takia mä käytän esimerkkinä näitä videoita niin, että niissä on näitä hallusinaatioita ja muita, mutta tämä on aika hyvä. Mites me päätetään tämä muuten? Joo, aika pelottava esimerkki, miten nopeasti nykyteknologialla saa tehtyä tällaisia kaikenlaisia huijaussisältöjä. Mutta joo, meillä alkaa tässä olla aika lailla viimeiset minuutit käynnissä, eli Yle Areenassa lähetys loppuu. Täällä paikan päällä on vielä mahdollista asiantuntijoilta kysyä kysymyksiä, jos haluatte jäädä hetkeksi tänne, mutta me aletaan pikkuhiljaa pistää tätä päivää pakettiin. Meillä on ollut melkoinen ohjelma tänään. Meillä on ollut kirjailijapaneelia, meillä on ollut Kimmon vinkkejä, tosielämän kokemuksia Merjalta ja Sonjalta ja vielä asiantuntijavinkit. Mitä sanot, Kimmo, pitäisikö tällaista sun mielestä järjestää uudestaan? Tämä on tämän päivän hankalin kysymys. Toivomme, että pystymme näitä jatkossa järjestämään, koska ei nämä digihuijaukset minnekään häviä. Päinvastoin niistä tulee entistä ovelampia. Meidän pitäisi aktiivisemmin näistä eri keinoilla tiedottaa ja siihen ainakin pyrimme. Näinpä. Toivottavasti olette nauttinut päivän Annista, oppinut ehkä jotakin uutta ja myös jatkoa ehkäpä seuraa. Minun kello on nyt minuutilleen kello 13, eli laitetaan striimi pakettiin, mutta tosiaan paikan päällä vielä jatketaan hetken verran. Kiitos kaikille. Kiitos. Ja muistakaa tosiaan ottaa tuosta etupöydältä lähtiäiseksi. Siellä löytyy myös sitten heijastimia ynnä muita hyödyllisiä tykötarpeita.